Suomenlahdella on vaurioitunut vedenalaista infraa. Tekijä ja tapahtumia selvitetään, mutta onko tämä kaikki vasta alkuun ja mihin kaikkeen Suomessa pitää varautua? Asiakysymyksen vieraana on eduskunnan puolustusvaliokunnan puheenjohtaja Jukka Kopra. Tervetuloa asiakysymyksen haastatteluun. Kiitoksia. No viranomaiset selvittävät parhaillaan Suomenlahden pohjassa kulkeneen kaasuputkeen ja tietoliikennekaapeleiden vaurioitumista, niin ne selviääkö syyllinen koska? No se tietysti jää nähtäväksi ja sitä, sen takia sitä selvitystyötä tehdään, että meillä on kuitenkin hyvät monitorointijärjestelmät ja valvontajärjestelmä siten, että aina tiedetään, ketä Suomenlahdella liikkuu ja ketä siellä on liikkunut ja ä, Tieto on paljon ja osa siitä on tietysti siellä meren pohjassa ja sen takia tämä selvitystyö ottaa aikaansa. Mm. No, onko tässä kuitenkin sellainen vaara, että tämäkin jää vähän tämä tekijä hämmäiseksi, kuten ehkä Nord Stream-putken kanssa on käynyt? Että... No, ka kaikkihan on mahdollista, että nyt, nyt tutkitaan ja, ja sitten, sitten toivottavasti asia selviää niin kuin viimeisiä yksityiskohtia myöten. Mutta tietysti niin kuin tietää normaalistakin elämästä ja rikoksista ja tällaisista, niin aina on sitten sellaisiakin rikoksia, jotka eivät selviä mm. silleen, että ne pätisivät oikeudessa. Mm. No, kenen pussiin tämmöinen epämääräinen tilanne sitten pelaisi? No, ehkä on parempi, että nyt kun asia on kesken ja tutkitaan ja selvitellään tapahtumia mahdollisia syyllisiä, niin ei en sitä arveluita siitä, että kuka tästä hyötyisi. Mm. Jos sitten tulisi tämmöiset kiistattomat todisteet, että nämä sapotaaston tietoisia tekoja, niin mikä Suomen vastaus silloin pitäisi olla? No, tämä on sitten ylimmän valtiojohdon tehtävä, mutta tarkan harkinnan paikka ja, ja, pitää tietenkin miettiä, miettiä, mikä se olisi. Tällaista tilannetta meillä ei ole ennen ollut ja, ja ei oikeastaan ole myöskään sellaista valmista mallia, että mikä sitten on Suomen reaktio, joten, joten se täytyy sitten ne vastatoimet tai, tai mikä se onkaan, niin miettiä huolella. Mutta tietenkin sen nyt voi pitää selvänä, että jos löytyy yksilöitävissä oleva syyllinen, niin tietenkin sehän on, tai tämä tahohan on korvausvelvollinen. Ja se nyt on minimi, että vahingot korvataan. Hmm. No, jos sitten puhutaan hybrisodan käynnistä yleisellä tasolla ja siihen liittyvistä uhkista, niin mihin kaikkeen suomalaisten ja Suomen pitäisi nyt? varautuu? No, tämä on vähän sellainen, sellainen ala tämä hybridisodankäynti, että siinä te tehdään, tehdään kiusaa monin eri tavoin. Ja niin kuin on havaittu, niin Venäjä käy esimerkiksi informaatiokampanjaa Suomea vastaan. Siinä ikään kuin rakennetaan vähän varastoon sellaista negatiivista tarinaa, että jos sitten halutaan agitoida kansaa Suomea vastaan, niin voidaan kaivaa sitten mm. tällaisia muka tapahtumia, joissa, joilla sitten, sitten niin kuin saadaan tunteet käännettyä negatiivisiksi suomalaisia kohtaan. Ja tämä, tämä, on, tämä, on, ehkä yksi tämmöinen esimerkki, mikä on vireillä. Ja kyllähän tämä, niin kuin kyberhyökkäykset on aika jatkuvia ja, ja tuota, ni, niissä se attribuutio eli syyllisyyden osoittaminen vedenpitävästi on vaikeaa, mutta voidaan sitten arvailla, että kenen tarkoitusta ne palvelee. Ja, ja, on tietenkin realistinen olettamus, että, että tämä kaapeli, tai kaasuputkivaurio ja kaapelivauriot sitten tuo Suomenlahdella voivat olla hy, ikään kuin hybriditoimia, eli tarkoituksella tehtyjä ja kenen toimesta, niin en, en sitä arvosta tässä esitä, mutta toivottavasti tässä tutkinnassa selvityksestä selvityksessä saadaan selville. No nyt onkin puhuttu paljon, että tämmöisen sotilaallisen varautumisen rinnalla pitäisi kehittää tämmöistä yhteiskunnan resilienssiä, niin ihan katsojillekin, että mitä tämmöinen resilienssi tarkoittaa? Resilienssi on niin kuin sietokyky tai kestokyky, eli se on tavallaan se, kuinka paljon pystytään ottamaan vastaan vastoinkäymisiä kuitenkin siten, että meidän toimintakyky ei kärsi. Eli kun, kun tai jos ollaan kriisissä tai vaikeissa ajoissa, niin on tärkeää, että pystytään elämään sitä arkielämään mahdollisimman normaalisti ja että yhteiskunta toimii norm mahdollisimman normaalisti ja kaikki toiminnot tapahtuvat ja kaupat ovat auki ja ihmiset pääsevät lääkäriin ja valoissa palaa, palaa tai sähköä saadaan, saadaan valoihin ja koteihin. Ja, ja ö, mitä paremmin tämä toimii kriisitilanteessa, niin sen parempi on sitten se resilienssi. Tämän eteen voi jokainen itse tehdä töitä muun muassa siten, että pyrkii varaamaan kotiin vähän ylimääräistä sapuskaa. Suositus on, että kolmen päivän tämmöinen kuivamuona tai muu ruokavarustus jokaisen kotoa löytyisi, että jos tulee joku yllättävä tilanne, että ei vaikka päästä liikkumaan minnekään, niin sitten ei tule sitten nälkä. Ja tällaisin toiminnan, totta kai sitten <coughs> yhteiskunnan tasolla, niin täytyy tätä resilienssiä rakentaa siten, että on kahdennettuja järjestelmiä ja että tietoliikennekaapelit ja sähköjohdot eivät toki kiinni pelkästään yhdestä. Että jos joku yksi pio napsastaan poikki, että sitten isot alueet jäisivät pimeäksi, vaan pyritään niin kuin kahdentamaan tai moninkertaistamaan esimerkiksi näitä näin, niin, se tuo sitten sitä resilienssiä. Että kaikkialla ei näin hyvin asia ole, mutta että siihen pitäisi pyrkiä. Mitä arvioit sitten, että tämä Suomen resilienssi ja varautuminen, sen taso tällä hetkellä, että missä mennään? Kyllä meillä töitä tässä on, että meillä on toimiva ja hyvä yhteiskunta ja kohtalaisen hyvin huomioitu näitä asioita, joillain sektoreilla ehkä paremmin, joillain ehkä vähän vähemmän. Mutta sitten täytyy myös muistaa se, että kun me olemme avoin demokraattinen yhteiskunta, niin meillä ei perustu tällaiseen vartiointi- ja valvontaan niin me emme pysty absoluuttisesti suojaamaan kaikkia järjestelmiä siten, että kaikissa olosuhteissa kaikki olisi niin kuin voimakeinoinkin suojattu. Öö, mutta, mutta tietysti sitten, jos me joudumme kriisiin, sotaan tai vastaavaan tai muuten, muuten tämmöiseen niin kuin, öö, aikaan, jossa niin kuin turvallisuustasoa pitää nostaa, niin kyllä niin kuin kriittisiä järjestelmiä sitten suojataan viranomaisten toimin, toimin mutta tota, ihan jokaiseen niemeen notkoon ja saaremaan, niin meillä ei tietenkään sitten vartioita myöskään riitä. No tähän liittyen nythän on valmiuslain kokonaisuudistus käynnistymässä, niin mitä asioita sieltä nostaisit esille, että pitäisi nyt huomioida tässä uudistamistyössä? No kyllä se tämä, nimenomaan tämä hybridivaikuttaminen ja se, että nämä toimet, mitä, mitä tuota, tai tavallaan niin asiat, joita me voimme saatamme kohdata, jos huonosti käy, Eli jos tulee sodan uhka ja väkivaltaa, niin se voi tapahtua hyvinkin nopeasti. Ja me pyrimme tietysti seuraamaan, mitä maailmalla tapahtuu. Meillä on kumppaneita ja meillä on hyvä tiedustelujärjestelmä ja me saamme myös tiedustelutietoa muilta mailta, mutta tota, silti, silti se, enna, niin kuin sanottu, ennakkovaroitus ei välttämättä ole hirveän pitkä. Että jos vielä kymmenen vuotta sitten meidän valmiuden esimerkiksi kohottaminen Kohottamisen aikataulua katsottiin kalenterista, että kolme kuukautta ja ylimääräiset kertausharjoitukset piti kutsu lähettää, niin nythän puhutaan päivistä ja tunneista. Eli, eli meidän pitää olla todella nopea kyky vastata, vastata sitten, jos huonosti käy, että saadaan sitten, sitten niin kuin ensimmäiset joukot, jos vaikka nyt niin kuin tämmöinen sodankaltainen tilanne syntyisi, että saadaan ensimmäiset joukot aseisiin ja sitten heti, heti siihen perään nopeasti porukkaa lisää. No. Onko siellä lainsäädössä yhä, nythän on tehty tiettyjä muutoksia, niin onko siellä yhä jotain ihan selkeitä puutteita vai voidaan kuitenkin suhteellisen levollisin mieli olla? Kyllä tässä voidaan olla suhteellisen levollisin mielin, että ö, paljon on jo tehty, että erityisesti Suomessa niin tämän Krimin laittoman miehityksen jälkeen niin tavallaan tapahtui tämmöinen herätys, ja silloin tehtiin runsaasti uudistuksia lainsäädäntöön eri paikkoihin. Ja sitten mitä tässä on nyt vuosien varrella nähty sen jälkeen, niin kaikenlaista on tehty, että on, on luotu, luotu niin kuin lainsäädäntöpohjaa sille, että voidaan täysin estää rajan ylittäminen myös sellaisilta, jotka eivät voimakeinoin tule. Eli meillähän oli siinä mielessä hassua, että jos tulee aseen kanssa rajan yli, niin voidaan estää, mutta jos, tu jos, tulee ilman asetta, niin sitten ikään kuin kansainväliset velvoittaa ottamaan vastaan, jos älyää vaatia turvapaikkaa. No täh, tähän on, on nyt niinku ratkaisuja löydetty ja me voimme, saamme pidettyä tämän niinku hallinnassa ja tarkoitan hallinnalla sitä, että estetty maahantulon. Tuota, no sitten, sitten sellaisia, mun mielestäni sellaisia suuria puutteita meillä ei tässä valmiusjärjestelmässä ja turvallisuusjärjestelmässä ole. Totta kai kaikenlaista pientä siellä täällä, mitä voidaan aina parantaa, mutta se on mutta pitäisi sitä tilannetta niin normaalina ja varsin hyvänä. Kiitos haastattelusta, Jukka Kopra. Okei, okay, kiitos. Mm. kiitos.